Tervetuloa! Tällä kanavalla luen ja kerron teille Redditin kiinnostavimmat kommentit ja tarinat. Aloitetaan. Kaveri maksoi eskortista bitcoineilla ja menetti kokonaisen omaisuuden. Vuonna 2013 lähetin yhdelle eskortille 3 bitcoinia. Silloin ne maksoivat noin $300, eli ihan tavallinen hinta. Mutta ongelma on tämä. Olen vieläkin, 11 vuoden jälkeen, tarkistanut sitä samaa bitcoin-osoitetta. Koko tämän ajan bitcoinit vain makasivat siellä liikkumatta. Luultavasti hän ei edes tiennyt, mikä kryptovaluutta on tai miten sitä käytetään. Ja sitten yhtäkkiä huomasin jotain. Osoitteessa alkoi tapahtua. Hän alkoi siirtää pieniä summia Coinbaseen. Ilmeisesti hän vihdoin ymmärsi, mitä tehdä. Siinä hetkessä tajusin, 3 bitcoinia on nyt noin $350,000. Kaikki nämä vuodet mietin välillä, onko hän edes muistanut tämän osoitteen. Toivoin jopa, että hän olisi kokonaan unohtanut sen, etten joutuisi ajattelemaan, mitä menetin. Mutta nyt hän nostaa rahat, ja minä en pysty lopettamaan sen osoitteen tarkistamista. Se tuntuu siltä, kuin katsoisi jonkun voittavan lotossa, rahoilla, jotka olivat joskus sinun. Pahinta on se, että minulla ei ole enää yhtään bitcoinia. Myin kaiken. Kohtelin kryptoa kuin pelivaluuttaa, enkä seurannut edes kunnolla. Silloin en välittänyt veroista, kirjauksista, enkä mistään. Nyt, kun ajattelen sitä, ymmärrän, miten vastuuttomasti käyttäydyin. Hän ei varmasti edes muista minua enää. Mutta nyt hänestä tulee rikkaampi. $350,000 sopimuksen takia, jonka tein yli 10 vuotta sitten. Tiedän, että tämä on epäterve ajatus, mutta en vain pysty lopettamaan sen osoitteen seuraamista. Se on kuin pakkomielle siitä, mitä minulla olisi voinut olla. Ajatus siitä, että minulla voisi olla niin paljon rahaa, jos en olisi heittänyt kaikkea hukkaan. Ainakin opin yhden asian. Nykyään hoidan rahani kunnolla, etten enää koskaan toista samaa virhettä. Kerro oma mielipiteesi kommenteissa. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavalla videolla.